julkaistaan biisejä varmaan joka ikinen päivä, mutta kiinnostavaksi biisijulkaisut tulevat silloin, kun julkaisijana on Euroviisuissa massoja huudattanut Blind Channel. Tämä tehokaksikko on nyt Mikon haastattelussa ja Mikko lähtee ottamaan selvää, että mitä viisumenestyksestä oikein jäi käteen. Niko ja Joel, tervetuloa. Kiitos. Jälleen videokelma. Me nähtiin ennen viisuja silloin ja silloin oli herrat aika täpinöissään lähtemään. Nyt on, mä tiedän, että mä saan käyttää infernaalinen väsymys sanaa Joo, se on täysin. Ei se ihan ultimeessa. Joo. Siitä on nyt muutama kuukausi aikaa. Saitteko te Euroviisuista sen ponnahduslaudan, että lähditte sieltä hakemaan? Kyllä se meni just niin kuin se suunniteltiin. Että me laskelmoitiin silloin, että UMK pitäisi voittaa ja viisuissa niin pitäisi sijoittua top 10. Mä veikkasin 8. että tuli. Aika lähellä. Aika lähellä. Joo, kyllä se ehdottomasti oli se kickstartti tuonne kansainväliseen niin meininkiin. Ja saatiin niin iso levydiiri alle ja todella iso kasa faneja niin ympäri Eurooppaa ja jopa nyt Jenkeistäkin. Niin kyllä me ollaan ikuisesti siitä tietenkin kiitollisia, mutta samalla tietenkin tajutaan, että aina pitää katsoa eteenpäin. Jos sä katsot taaksepäin, niin sä ajat puuhun. Jos sä katsot eteenpäin, niin saa ajaa se seuraavan mutkaan hyvin ja päästä maaliin. Joo. Miten pitkälle eteenpäin te katsotte tällä hetkellä? No hyvin pitkälle, että meillä ensi viikolla, tällä viikolla tulee jännittäviä uutisia, miten maailmanvalotussuunnitelma jatkuu. Meillä on paljon töitä vielä jäljellä, että päästään oikeasti vetämään sit sinne Wembleylle, mikä on aina ollut meidän tavoite. Joo. Onko teillä olemassa semmoinen kirjoitettu, olisiko Sunrise Avenalla ollut jopa World Domination Plan? Onko teillä semmoinen? Ei ole, se on tosi vaikea miettiä, koska yleensä ottaen asiat menee jotenkin muuten, mitä sä oot ne suunnitellut. 99 juttua menee ihan päin, sanonko mitä, että yksi juttu onnistuu ja se yksi juttu on sitten se, mikä vie eteenpäin. Kyllä, että siis kyllä me niinku 22 vuoteen ollaan mietitty tosi paljon, että heti jos vaan niinku covid antaa, niin lähdetään tonne rajojen ulkopuolelle, ehkä ihan tonne Rapakon taaksekin, että semmoinen on tällä hetkellä se pläni, mutta tietenkin toi arkkivihollinen covid on vielä siinä aika pahasti tiellä, että ei tiedä yhtään mitä tapahtuu ja sekin vaikeuttaa meidän niinku pläniä aika paljon, että mitä voi suunnitella. 6. oli se sijoitus ja tietysti se vaatii ennen kaikkea valtavasti aikaa ja vaivaa. Toki se vaatii myös jollain tavalla, ehkä välillisesti ja välittömästikin myös taloudellisia sijoituksia lähteä sinne Euroviisuihin, mutta onko se kantanut niinku taloudellisesti nyt, onko se antanut niin paljon, että voi sanoa, että tili voi hyvin? Yhtiö menestyy voi hyvin. No niin. Kyllä, joo. Vielä ei ole teosta tullut. Okei. Mikä siellä oli se kaikkein paras juttu Euroviisussa? Mikä siinä teille? Siis live-yleisö, ehdottomasti, pitkästä aikaa. Niin. Stadionillinen yleisö, niin kun ne huutaa ja tietää biisin, niin Joo. kyllähän tätä niin tehdään liveen takia. Ja se välitön palaute, että siis meitähän ei se tuomariäänet tai tämmöiset niin hirveästi kiinnostanut, koska me ei olla ikinä oltu hirveän hyviä tuommoisten tuomareiden kanssa. Mutta sitten se, että meidän kappale on vaikka, se on kaikista näistä Euroviisu-biiseistä niin toisiksi kuunnelluin Spotifyssa, niin se antaa meille sitten semmoisen palautteen, että, tai se oli se mitä me lähdettiin hakemaan, että yleisölle me sitä musiikkia aina ollaan tehty. Ja pääasia, että se biisi ei nimenomaan kuollut, vaan se niin heräsi henkiin sen skaban kautta. Että se niin tälläkin hetkellä menee vieläkin jotain 130 tonnia päivässä, joka on siis todella kova vauhti ja se ei ole hidastunut oikeastaan yhtään niin viimeisen kuukauden aikana. Ja ihan uutta kamaa on Balboa, joka on Rocky Balboa nyrkkeilyhahmolle kunnianotus. Katsotaan siitä ihan pieni pätkä. Tykitystä Rocky lyötiin monesti kanveesiin ja aina hän nousi sieltä. Miten monta kertaa te olette ollut semmoisessa tilanteessa, että on painettu Blind Channel kanveesiin ja sitten on noustu? Ei pysty varmaan edes laskemaan. Siitä se lähti koko ton biisin ajatus oli se, että me niin monta kertaa meillä on niin monet suunnitelmat niin mennyt ihan uusiksi. Ja sitten ne on semmoisia paikkoja, missä moni varmasti miettisi, että ei tässä ole mitään järkeä, että soittimet lähtee niin tori.fi just. Mutta sitten me ollaan jotenkin meistä on löytynyt se vimma sitten aina vääntää vastaan. Ja se, että me ei niin hyväksytä sitä, että nyt pitäisi sama mikä tuli covid ja se vei kaikki keikat ja näin. Mutta me ei sitten suostuttu jäämään vaan reenikselle, vaan sitten piti alkaa innovatiivisiksi ja sitten me lähdettiin sinne viisuihin ja
Mut siis joo, vielä just niinku tosta niin puheen ollen, niin juuri, että se, että niinku 99 juttua menee aina niinku päin mäntyy, mut sit se yksi asia natsaa. Ja mun mielestä niinku ylipäätään Sylvester Stallonen ja ton niinku Balboan hahmon niinku se tarina on tosi hieno, että se on semmonen altavastaajien ruumiillistuma. Ja me haluttiin nimenomaan tehdä biisi niinku altavastaajien semmoisiksi niinku anthemiksi. Että kuka tahansa, joka kamppailee jonkun asian kanssa elämässä, voi löytää tosta sen niinku sytykkeen jatkaa eteenpäin. Koska se on tosi tärkeää mun mielestä, varsinkin tässä maailmantilanteessa. No puhuttiin noista määristä ja striimauksista, niin 40, vähän vajaa 40 miljoonaa on nyt tällä hetkellä taitaa olla Darkside, niin se mitä sitä on striimattu. Jenkit on varmasti yksi mihin te olette suuntaamassa, niin tämä koronatilanne kun on tämmöinen, niin miten te henkisesti siis kerrotte itsellenne, että me ollaan kohta Jenkeissä, vaikka covid-tilanne on päällä? No tällä hetkellä se on radios niin 5 kanavalla toi Dark Side ja se oli yhdellä isoimmista niin rock-kanavista niin Octane, niin se on siellä mun mielestä top 10 vieläkin se biisi, eli se soi tosi paljon radiossa siellä. Se kertoo siitä, että tietenkin siellä on niin yleisö jo olemassa, niin. Samalla pitää niin malttaa, venaa, hoitaa kaikki viisumijutut kuntoon. Musiikki on jo mennyt sinne, että nyt meidän pitää sit mennä ehdottomasti kans, mutta se on myös kallista lystiä, jenkkien rundaaminen ja siksi meidän pitää painaa nyt hulluna keikkaa, kerätä tämmöistä pottia, että se on nimittäin iso työ siihen, että me saadaan edes jalat sinne jenkkien mantereelle näin ja sit pitäisi vielä pari kuukautta rundata siellä, että se on iso duuni, mutta me ollaan oltu aina realistisia sen työmäärän suhteen, me tiedetään mitä se vaatii ja me ollaan valmiita tekemään sen. Vaikka olisi se infernaalinen fiilis, niin sit sinne lähdetään sitä vielä tavoittelemaan. Viikonloppu oli aika mielenkiintoinen. Te teette siis useamman keikan viikonlopun Helsingissä Allassiipuilla. Kertokaa siitä vähän. Joo, me kävi silleen, että me oltiin myyty siis 2000 lippua per keikka. Ja sitten tietenkin covid-rajoitteet alkoi tulee niin koviksi, niin Avi sanoi, että meillä on 2 vaihtoehtoa. Joko peruu keikat tai vetää ne tuplana. Ja me keikkoja peruuta. Me ajateltiin, että me ei voida jättää yli 4000 ihmistä kylmäksi, vaan meidän pakko niin antaa niille se. Ja me totta kai me rakastetaan keikkoja yli kaiken, me rakastetaan meidän faneja yli kaiken, niin meillä oli vaan niin pakko nähdä se vaiva, mutta pakko sanoa tolleen viikonlopun jälkeen, että kyllä niinku etenkin noi niinku osa noista keikoista niin oli kyllä mun elämäni parhaita niinku ylivoimaisesti, että niinku ihan oikein nähdä. Aivan mieletöntä, eikä tunnu missään. 5 keikkaa viikonloppu, ensi kerralla vedetään 10. Mä lupasin lähettää muille bändin pojille ja meidän Blind Channel Creville terveiset, ne makaa tällä hetkellä kämpillä erittäin väsyneenä. Kyllä se pojat siitä. Kaikissa liitoissa on rakkauden lisäksi myös ryppyjä. Nämä kundit on tuntenut itsensä tai toisensa myös ihan lapsesta asti. Tappeleeko se koskaan, niin muun muassa sitä kysytään ihan kohta. Viiden erikoishaastattelussa Blind Channelin Joel ja Niko. Te olette tuntenut toisenne siis lapsesta asti. Tappeletteko te koskaan? Totta kai me bändin kesken niin kinastellaan yleensä aivan todella tyhmistä asioista, mutta se vähän kuuluu. Mistä esimerkiksi? No siis saattaa olla joku on juonut toisen bissen tai joku on varastanut toiselta sukat. Joo. Se jotain tuollaista ihan perussettiä, mutta siis sellaista niinku meillä on jotenkin niin iso kunnioitus toisemme kohtaan, niin hyvä dynamiikka, että ei kukaan uskalla lähteä silleen keuliin liikaan tai niinku ottaa oikeasti yhtään kenenkään kanssa. Mä oon just sanonut, että se meidän ryhmän kestävyys on mitattu just silloin 5 vuotta sitten, kun me ollaan rundattu 15 ihmiselle Euroopassa kylmässä semmoisessa asuntoautossa, jossa on 2 nukkumapaikkaa ja 6 jätkää, vedetty keikkoja. Niin sitten sanotaan, että Wembleyllä, jos kaveri syö sun suklaapatukan, niin se Wembleyllä on silti ihan kiva vetää. Mutta sitten kun silloin on just 5 ihmistä yleisössä ja kylmä ja et ole päässyt viikkoihin suihkuun, niin siellä se suklaapatukka voi olla todella tärkeä. Joo. Oletteko te isoista linjoista päässyt aina niinku semmoiseen konsensukseen, että niistä ei tarvitse riidellä musiikin suhteen esimerkiksi? No yhteinen unelmahan tässä on ja kyllä me tiedettiin millaista musaa me halutaan tehdä, että se musamaku, se tyyli tähän musaan on se mikä on tuonut meidät yhteen, niin en mä näe, että me biiseissä me ollaan kyllä aika samoilla linjoilla. Kyllä. Millainen se hetki oli, kun teilläkin on ollut siis aina ei ole ollut rahaa niin paljon käytössä, kun nyt on pitänyt tehdä jotain muita duuneja, opiskelua, mutta sitten kun te olette tajunnut sen, että kun tämä nyt lävähti hyvällä tavalla tuulettimeen, että vitsi se unelma toteutuu. Siis mä en ole vieläkään sitä täysin sisäistänyt, että totta kai tässä niin tää tapahtui tosi nopeasti kaikki. Ja tietenkin nyt ajattelee, niin kuin mä tuosta aiemminkin sanoin, että ajattelee silleen, että nyt se latu on auki, niin ei muuta kuin hanaa niin paljon kuin lähtee, koska me voidaan joskus 10 tai 20 vuoden päästä sit miettiä, että me tehtiin se. Ja nämä on tosi harvinaisia tämmöiset momentumit, mitkä aukeaa, niin tosi paljon duunia ja tällä, että kyllä se vaatii. Niin, ei me olla hirveästi ehditty pysähtyä vielä prosessoimaan edes mitä kaikkea tänä vuonna on tapahtunut.
että ei sitä ole kerennyt fiilistelemään silleen ja ei siinä koko ajan enemmän se tuntuu se työmäärä, että nyt on duunia, mitä pitää painaa, nyt on se momentumi, nyt me lyvään tää läpi, koska tähän me ollaan valmistauduttu 8 vuotta, niin nyt me lyvään tää nyt läpi eikä kysellä. Mikä siinä on raskainta tuossa elämässä? Varmaan unettomuus. Ihan siis silleen basically ei ehdi nukkumaan. Siis se on niinku nytkin mikä tosta viikonlopulta jäi oli se, että sä et niinku vaan yksinkertaisesti omien valintojenkaan takia, koska saatat käydä jatkobileissä ja tälleen, niin et ehdi nukkua ehkä tarpeeksi. Et se on niinku ehdottomasti mulle se pahin. Mutta enää ei teilläkään riitä niinku huippu-urheilu, se ei riitä pelkkä se, että sä oot maailman paras suorittamaan jotain. Sun pitää tehdä edustusta esiin. Juuri se edustus on hyvin raskas juttu, just se, että keikat on aika kivoja. Me ollaan tehty sitä niin paljon, me ollaan tosi hyviä siinä. Studiossa biisin kirjoitus meillä sujuu, se on tosi mukavaa, rentoa hommaa, mutta sitten se jatkuu just edusta. Me käytiin just Berliinissä kellon ympäri, me tavattiin muun muassa saksankielisen alueen Sonyn pommo, me tavattiin näitä isoja kihoja. Totta kai sä haluat tehdä vaikutuksen niihin, että ne näkee susta, että vitsi nämä jätkät on menossa pitkälle, joko ilman meitä tai meidän kanssa. Koska se on oikeasti voi olla se once in a lifetime chance, kun sä pääset näkemään tollasia tosi isoja bosseja. Niin kuin musabisneksen tärkeimpiä ihmisiä, niin totta kai sä haluat tehdä vaikutuksen. Yep. Niin hirveä edustus päällä, kellon ympäri. Suoraan oltiin tultu Oulusta keikalta Helsingin kautta Berliiniin, kellon ympäri siellä. 4.30 lähdettiin sitten takaisin lentokentälle ja mietittiin, että mitä just tapahtui. Varmaan aika hienoja fiiliksiä. Miten esimerkiksi sosiaalinen media teillä? Hoidatteko te itse sen vielä vai onko? Joella on meidän someguru. Mä hoidan kaikin, koska meille ehdotettiin, että olisiko tullut joku somemarkkinointitiimi tekemään ton niin koko teidän some ja kaiken, mutta ei missään nimessä, koska mä haluan, että meidän some on autenttista kamaa meiltä iteltämme. Et siinä on paljon enemmän fiilistä, kun me tehdään se itse. Joo. No suoratoisto aikaa eletään. Mekin puhuttiin striimauksista äsken, ei puhuta enää levymyynnistä, mutta onko levynteko tärkeää? On se mun mielestä, koska ei pidä ajatella pikavoittoja. Siis jos sä ajattelet musabisneksessä vaan niinku isoja hittejä pikavoittoa, niin sulla ei ole pitkä ura. Mutta jos sä mietit albumikokonaisuuksia, isoja hyviä kiertueita ja kaikkea tällaista, niin sulla saattaa olla 10 vuosia kestävä ura. Ja mä uskon siihen, että albumit on niinku sisällöltään jotain semmoista, mitä oikeat fanit tarvitsee. Että ne pelkät niinku hittisinkut ei riitä, vaan sulla pitää olla se pihvin lisäksi myös ne niinku mausteet siinä ympärillä. Ja myös niin taiteellisesta näkökulmasta ja biisin kirjoituksen näkökulmasta, niin me tykätään tehdä konsepteja. Me tykätään, että siinä on selkeä teema levylle ja ne kaikki biisit. Se on tosi siistiä, että jossain vaiheessa sitä kyllä toivotettiin, että kannattaisi tehdä enää vaan sinkkuja. Mutta ei se mun mielestä jäänyt sit päälle. Kaikki semmoiset isot artistit kyllä ne vaan droppas levyjä aina. Ja sitten ne on semmosia, mitä me ollaan seurattu ja fanitettu. Niin totta kai mekin halutaan tehdä tämmöisiä kokonaisuuksia, albumeita. Se on hienoa. Tällä viikolla tuli nyt niitä isoja uutisia. Mitä nyt on ne isot uutiset? Huomenna näette. Maailmanvalloitus etenee. Toki arkkivihollinen COVID on vielä siinä, mutta nyt näyttää siltä, että kohta päästään rajojen ulkopuolelle. Onko Blind Channel joskus planeetan kovin rockibändi? Ainakin tavoite on olla siis isoin. Ja siis me just puhuttiin itse asiassa meidän managerin kanssa siitä, että hän on työskennellyt just Himinkaan aikoinaan. Ja että niinku, kuinka korkealla se rima on sieltä niinku suomalaisilla näillä KV-bändeillä. Että siinä se niinku hyppy sen yli on aika korkea. Mut kyllä just sanoi toi meidän manageri, että ihan täysin mahdollinen keissi teidän kohdalla. Että nyt on niin hyvä tiimi ja kaikki näyttää hyvältä. Että jos laitetaan kaikki peliin, niin mikä ei ole mahdotonta. Mahtavaa, että pääsitte paikalle. Teitä on hieno kuunnella ja jututtaa aina, kun te olette niin tosi innoissaan tästä hommasta. Ja en näe, niin kuin sanoit, että mäkään en näe mitään syytä, että te ette jossain vaiheessa olisi. Huomisia uutisia odotetaan innolla. Tuleeko someen siitä jotain tiisausta? Eiköhän sit tuu. Joille Niko, kiitoksia paljon vierailusta. Kiitos. Ja Kiitos. Nähdään taas. Toivottavasti. Ja sitten Niinalla on meille Suomesta ilmiö. Näinpä. Ja Suomi-ilmiö on